hattu alkaa huolestuttaa. Ei hämärässä oikein erota sen kasvojakaan, mutta mistä se on tullut tuohon nurkkaan noinen huopahattuineen? Ja miten selittyy sen liikkumattomuus kuin oudon esineen? Se lienee musta hattumies, musta hattu miekkonen. Se lienee musta hattumies, musta hattuinen. Entä jos se luonnoltansa onkin tosi tuhma ilkeä? Tai jos ottaa hatun päästä pois ja alkaa itkeä? Entä jos se nousee tuoliltaan ja alkaa tanssimaan? Oisko meillä antaa sille keksejä ja kupponensimaa? Se lienee musta hattu